Weber. Välitämme. Tervetuloa kuuntelemaan tietoiskua markkinoilla olevista sisälmäkorjausratkaisuista. Minun nimi on Antti Saajanlehto ja toimin Weberillä tuotepäällikkönä. Ja minä olen Vesa Räsänen, suunnittelija suunnittelijapalvelusta. Yleisesti ottaen markkinoilla olevat sisälmäkorjausratkaisut voidaan jakaa kolmeen eri pääryhmään. Meillä on tiivistäviä ratkaisuja, vesihöyry avoimia ratkaisuja ja sitten on kolmantena pääryhmänä kaikki muut sisälmää parantavat ratkaisut. Yleisesti ottaen kaikkiin korjauskohteisiin löytyy aina ratkaisu. Toki voi olla niin, että suunnittelija voi joutua yhdistelemään kahta tai useampaa ratkaisua, jotta kestävään ja turvalliseen lopputulokseen päästään. Mutta kaikki Weberin sisälmäkorjausratkaisut löydät nettisivulta fi.weber. Ensimmäisenä lähdetään käymään näitä tiivistäviä korjausratkaisuja läpi, joista tunnetuimmat yleisimmin käytetyimmät ovat haitta-aineiden kapselointi ja ilmavuotojen tiivistysratkaisu. Nyt lähdetään esimerkinomaisesti katsomaan näitä kohdekohtaisesti ratkaisuja läpi. Ensimmäisenä rakenteiden kapselointi, jossa VOC, PAH-yhdisteitä ja raadonia voidaan estää pääsemästä huonetilaan eli haitta-aineiden kapselointi ja lattian tiivistysratkaisussa tiivistetään ja kapseloidaan koko lattiapinta ja sitä kautta saadaan tiivis ja ehjä yhtenäinen kalvo sinne, jotta näitä haitta ei pääse kulkeutumaan huonettilaan läpi. Ja tässä ratkaisussa, kuten kaikissa muissa ratkaisuissa, tärkeää on korjata ja tiivistää kokonaisuuksia, koska muuten sieltä saattaa sitten alkuperäistä lähtötilannetta enemmän tulla näitä haitta-aineita Haitta-aineita Ja Tärkeää on myös, että tämä kapselointijärjestelmä on tehokas sitä kohteessa olevaa epäpuhtautta vastaan. Ja tämä tehokkuus tulee ja kannattaa varmistaa testaamalla. Esimerkiksi tyypillinen testi, jolla testataan haitta-aineiden vastustuskykyä pahvia ja vokkia vastaan, on tämmöinen FLEC-järjestelmä, jossa sinne kammion pohjalle laitetaan tutkittavaa haitta-ainetta. Sitten kammion yläosaan tehdään kerros tästä kapselointimateriaalista ja seurataan sitten, kun tähän flekkiin laitetaan alipaine, että kuinka paljon näitä epäpuhtauksia tulee läpi. Ja toki sitten parhain tapaus on, että niitä ei sieltä läpi lainkaan mittaustarkkuuden rajoissa tule. Vastaavan tyyppinen testausjärjestelmä löytyy vaikka radonia vastaan, eli täällä kammion alaosassa on radon näyte, tai säteilyä sisältävä näyte yleensä säteilyturvakeskukselta saatu. Kammion keskellä on tämä kapselointikerros ja seurataan paljonko säteilyä tulee tämän kapselointikerroksen läpi sinne kammion yläosaan. Vastaavasti löytyy tämmöinen keski DIN-standardi, jonka mukaan kapseloinnin radon tehokkuus voidaan myös mitata. Esimerkiksi Weberin ratkaisut on testattu näiden modempien tapojen mukaan. Ja ratkaisuissa on tosiaan eroja tässä radon läpäisevyydessä, eli, eli jos uudisrakentamisessa tämä raja on 200 becquereliä per kuutiometri huoneilmaa, niin se kuinka paljon laatan alla saa olla radonia, niin vaihtelee. Esimerkiksi meidän tehokkaimmassa järjestelmässä, niin radonia saisi olla yli 200 miljoonaa becquereliä siinä laatan alla, ja tämmöisiä radonpitoisuuksia ei käytännössä maaperästä löydy. No kohdeesittelynä meillä näitä kohteita on lukuisia vuosittain, mutta me halutaan nostaa tässä nyt esille Kankaan teollisuusalue Jyväskylästä. Eli täällä sitten purku- ja muutostöiden aikana urakoitsija havaitsi mikrobivaurioituneita seiniä tuolta sisäpinnoista ja ne päädyttiin sitten kapseloimaan tällä tiivistys- ja kapselointiepoksilla. Muuta vaihtoehtoa tässä kohteessa ei olisi ollut, koska nämä kohteen julkisivut on Museoviraston suojelun alaisia. Seuraavaksi käydään läpi näitä ilmavuotojen tiivistämistä. Eli hyvin useasti rakenteissa, rakenteiden liitoskohdissa on pieniä ilmavuotoreittejä. Tässä vasemmalla on kuvattu se tyypillisin, eli maanvaraisen laatan ja ulkovaipan liitos, eli betonilaatta kuivuessaan kutistuu milli per metri, niin se ajan saatossa aiheuttaa sen, että siellä on 5, -5 millimetrin raot tuolla ja seinän rajapinnoissa, ja jos ilmanpainesuhteet ovat väärät, niin sieltä saatetaan repiä sitä korvausilmaa huonetilaa. Yhtä kaikki ikkunoiden ja runkojen välisissä liitoksissa saattaa olla näitä ilma, mahdollisia ilmavuotoreittejä, joista sitten kulkeutuu epäpuhtauksia huonetilaan. Ja ratkaisuhan on seuraavanlainen, että siellä sitten tämä kaasutiivis nauha liimataan valitulla eristyslaastilla paikoilleen. Ja tässä kuvissa on kuvattu kaksi kohdetta, eli Porin Lyseo ja Hämeenlinnasta tämä ARX-talo, joissa näitä kohteita ja joissa näitä ratkaisuja sovellettiin. Ilman tiivistysratkaisujen tehokkuus voidaan esimerkiksi testata sillä oikean puolen ontolla kipsiseinä laitteistolla, jossa luodaan sinne seinän sisälle ylipaine ja laitetaan sinne merkkiainetta. Ja tiivistetään tämän rakenteen ulkopinta sitten tällä tutkittavalla järjestelmällä ja seurataan tuleeko merkkiainetta läpi ja laskeeko paineet eli onko järjestelmä täysin ilmatiivis. Näillä järjestelmillä niin yleisin ongelma on myös pitkäaikaiskestävyys eli toimiko järjestelmä varmasti sitten vuosienkin kuluttua. Ja tämän esimerkiksi me olemme testanneet VTT -tä vastaavalla tutkimuslaitoksella Ruotsissa eli Paitsi heti valmistumisen jälkeen, niin kaikkien näiden tiivistysmateriaalien tartunta eri alustoihin on varmistettu sitten usean vuoden sääkokeen jälkeen. Eli tartunnan tulee olla sama tai parempi, niin pystymme, pystymme niitä sitten käyttämään. Seuraavaksi lähdetään käymään läpi näitä vesihöyryavoimia avoimia ratkaisuja, eli siellä mainittuna nämä yleisimmät suolankeräysrappaus kapilaarikatkon injektointi, lämmön eristyslaasti ja silikaattilevy, mutta sitä ennen Vesa kertoo, että miten varmistetaan ratkaisujen toimivuus. Siinä on oikeastaan kaksi tapaa. Eli toinen tapa on käyttää tämmöistä laskentaa. Markkinoilla on paljon laskentaohjelmia, mihin voi syöttää vesihöyryn, veden läpäisevyys tai vastusarvot. Ja tällöin annamme ne kaikille materiaaleille ja suunnittelija voi kohdekohtaisesti varmistaa, että toimiiko ratkaisu, ettei kosteutta tulee riittävästi läpi ja sitä ei sinne matkalle kondensoidu. Toinen tapa on sitten käyttää tämmöistä valmiiksi testattua järjestelmää. Eli Keski-Euroopasta löytyy tämmöinen VTA-organisaatio, jolla on, on kehittänyt testaustavat erityyppisille vesihöyryavoimille ratkaisuille. Siellä annetaan sitten kullekin ratkaisulle se maksimikosteus käyttöolosuhde, missä ratkaisu vielä toimii. Ja tässä meillä on kuvattu kapilaarikatkon injektointi ja suolankeräysrappaus. Eli hyvin useasti nämä vanhat, yli sata vuotta vanhat kiinteistöt ja rakennukset on lähdetty niin rakentamaan, eli tiilimuraus lähtee suoraan kallion päältä ja tiilimuraus sitten nostaa ja kuljettaa sitä kosteutta sinne huonetilaan ja siellä sitten valitut pintamateriaalit on alkanut pilaantumaan. Eli Ratkaisussa ajatuksena on se, että estetään se kosteuden kulkeutuminen huonetilaan, eli tältä huonetilan puolelta mahdollisimman lähelle lattian rajapintaa, porataan riittävä määrä reikiä ja injektoidaan kapillaarikatkoaine sinne, jolla tukitaan nämä huokoset, jota kautta se vesi ei enää kulkeudu ylöspäin. Sen jälkeen sitten huonetila voidaan valituilla rappausratkaisulla pinnottaa ja tässä ratkaisussa on käytetty tätä suolankeräysrappausta, eli jos Kosteuden lisäksi siellä on suolarasitusta, niin kannattaa ehdottomasti valita tämä suolankeräysrappaus, niin varmistutaan siitä, että se on pitkäikäinen ja kestävä ja turvallinen. Ja tässä on muutamia suolankeräysrappauskohteita kuvattu ja nimetty tähän, eli muun muassa Helsingin yliopiston ja normaali Lyseon kellari. kellarit on rapattu tällä suolankeräysrappausratkaisulla, kuten myös Agrikolan kirkko ja presidentin linna. No sitten, jos meillä ongelmana on lämmön eristyskyky, niin meillä on kaksi vaihtoehtoa käytössä, eli me voidaan sinne käyttää lämmön eristyslaastia, joka on tässä vasemmalla. Eli lämmön eristyslaasti pitää sisällään pientä EPS-palloa ja vastaa lämmön eristävyydeltään tällaista heikkoa mineraalivillaa. Oikealla puolella meillä on Weber silikaattilevy, jolla on markkinoiden tehokkain lämmön eristyskyky vastaavista tuotteista. Ja näitä Tuotteita on esimerkiksi käytetty tässä Helsingissä, te Helsingin Telakkarannassa, Telakkarannan kohteessa, ja sitten Kuopion Satamakadun kohteessa, jossa vanha myllyrakennus muutettiin asuun ja toimistokiinteistöksi. Seuraavaksi Vesa käy näitä vesihöyryavoimia lattiaratkaisuja tarkemmin läpi. Eli toiminta ihan sama kuin seinissä, eli lasketaan vesihöyry, välillä vesivetenäkin huonettila huonetilaa ja tuuletetaan se pois. Laattaratkaisussa etenkin sauma läpäisee vesihöyryä ja markkinoilta löytyy myös ratkaisuja eli vesihöyryä avoimia laattoja, jos, jos halutaan koko pinta vesihöyryä läpäiseväksi. Design-plaanoratkaisu on tämmöistä värjättyä plaanoa, jossa koko lattiapinta läpäisee vesihöyryä ja pitää sitten sisäpinnat kuivana niin kauan kuin siellä se ilmanvaihto on tuulettamaan tätä kosteutta pois huonetilasta. Näissäkin ratkaisuissa niin joko testaus perustuu VTA-sertifikaattiin tai sitten tähän laskentaan, jossa vesihöyryn ja vesihöyryn läpäisevyysarvojen perusteella esimerkiksi WUFI tai DOFTEKin ohjelmilla sitten lasketaan tämä kosteustekninen toimivuus. Tässä muutama toteutettu kohde designplanolla, eli toimitila Helsingistä, harmaa, Lattia pinta kuten myös sitten vähän eri sävyisenä harmaana tuolla tornihotellin lattiat Tampereella. Seuraavaksi käymme vähän näitä muita ratkaisuja läpi. Eli tässä on ratkaisuja, joilla estetään materiaalin kemiallista hajoamista, esimerkiksi betonin päällä tai muun alkkaallisen materiaalin päällä, sekä ratkaisuja, joilla varmistetaan, ettei rakenteiden pinnassa oleva öljy pääse sinne huoneilmaan ihmisten hengitettäväksi. Tässä kuvassa esimerkkinä matalalkaliset tasotteet betonin päällä, kuinka ne estävät muovimateriaalien hajoamista. Eli tyypillinen sisäilmaongelma tulee siitä, että betonin päällä on korkeata ph kestämätön liima ja muovipinnote. Ja jos kosteutta on riittävästi, niin kosteuden mukana tulee betonin OH-ioneja sinne liimaa ja pinnotteeseen ja ne hajoaa kemiallisesti, kuten tuossa vasemmassa taulukon kuvassa on esitetty. Eli punainen väri siinä liiman hajoamista ja sininen maton pehmitimen hajoamista. Oikealla puolella on sitten väliin laitettu 5 milliä pH alle 11 olevaa tasotetta, eli matalalkkaalista tasotetta. Ja se toimii siinä suojakerroksena välissä, eli niin kauan kuin betonin kosteus ennen pinnottamista on korkeintaan 90 prosenttia tai alle, niin nämä ohoionit ei ikinä tule läpi tasotteesta ja kaikki liimat ja pinnotteet siinä pysyy ehjänä siinä tasotteen päällä, eli tämä alkalinen hydrolyysi ei niitä hajota. Tämä sama ongelma toki koskee muitakin kuin muovimattoja, eli markkinoilta löytyy paljon näitä ja laminaatin alusmattoja tai ääneeristyskerroksia, jotka, jotka sitten ei kestä korkeata ph -ta. Ja samoin, samoin, näille pystymme antaa sitten saman 10 vuoden toimintatakuun samoilla ehdoilla tätä alkkaallista hydrolyysiä vastaan. Ja tässä ratkaisussa, kuten kaikissa muissa edellä mainituissa ratkaisussa, niin tärkeää on, että varmistutte tuotteiden ja järjestelmän toimivuudesta, niin kannattaa materiaalivalmistajalta pyytää Edeltä mainittu takuu, takuu sen lisäksi kaikki tutkimustiedot ja referenssit, niin pystytte varmistumaan, että ratkaisu on pitkäikäinen ja turvallinen. No sitten meillä on muita sisäilmaa parantavia ratkaisuja, kuten tässä oikealla on kuvattu nämä pölyn Eli riippuen valitusta pinnasta, siellä voi olla tiilipintasta tai betonipintasta esiin jäävää rakennetta ja seinää, niin nämä pystytään valitulla tuotteella pölyn sidonta käsittelemään tai suoja käsittelemään. Lisäksi jos siellä on riskiä näistä kuiduista, niin ne pystytään käsittelemään ja tiivistämään niin, ettei niitä sinne huonetilaan pääse leijailemaan ja ärsyttämään sitä hengitysilmaa. Näiden lisäksi meillä löytyy Lekasora-ratkaisuja, kuten kuvassa vasemmalla kuvattu tämä alapohjan rakenteen lisälämmön eristäminen. Löytyy välipohjarakenteen ratkaisua ja sitten sokkelin ulkopuolista kosteuden hallintaa. Lopuksi haluamme kiittää teitä ja tietoiskua kohtaan. Haluan vielä korostaa sitä, että yleisesti ottaen parhaaseen lopputulokseen päädytään, kun suunnittelija, urakoitsija ja materiaalivalmistaja tekevät tiivistä yhteistyötä projektin ensimetrieltä saakka. Kun teille näitä kohteita tulee, niin olkaa rohkeasti yhteydessä meidän yhteystiedot löytyvät tuolta nettisivulta fi.weber, niin annamme mielellämme lisätietoja ja tuomme materiaaliosaamista teidän kohteisiinne. Tapaamisiin. Morjens. Morjens. Weber. Välitämme.